Tervetuloa seuraamaan liityntäpysäköintiä APC-asemakaavan ehdotuksen videoselostusta. Minä olen Johannes Korpi, kaavoittaja Porvoon kaupungissuunnittelussa ja selostan tämän PowerPointin avulla teille asemakaavan ehdotuksen sisältöä. Lähdökohdat ja alueen sijainti. Alue sijaitsee noin kilometrin länteen Porvoon keskustasta, läntisen Mannerheimin varressa, joka on Porvoon pääsisääntuloväylä. Suunnittelualueen korttelialue sijaitsee Harhattulan laaksossa olevalla pellolla, joka laskeutuu Lontisen Mannerheimin väylältä luiskana alas. Alueella sijaitsee johtokäytävä sekä kevyen liikenteen väylä, jotka tulee siirtää osana asemakaavahankkeen toteutusta. Asemakaavahanke lähti liikkeelle, kunnesin APC tuli siirtyä pohjavesialueelta pois. 2018 aikana tehtyjen selvitysten perusteella päätettiin jatkaa suunnittelua Harhattulan tien risteyksessä. Suunnitteluvaraus on hyväksytty kaupunkikehityslautakunnassa 2019 tammikuusta. Ja 2019 aikana aluetta lähdettiin tutkimaan laajemmin koko läntisen Mannerheimin väylän kehittämishankkeena. Tästä tuloksena oli kaavarunko, Porvoon puistokatu ja asemakaavaluonnos, joka oli molemmat kaupunkikehityslautakunnassa evästettävänä. Asemakaavaluonnos oli nähtävillä loppuvuodesta 2019. Asemakaavaehdotuksen kartta on tämän näköinen. Siinä muutoksina asemakaavaluonnoksesta on erityisesti katualue itäpuolella ja virkistysalue pohjoispuolella ovat muuttuneet. Virkistysalue on pienentynyt, sitä ei ole itäänpäin suuntautunut yhtä paljon, koska se alue haluttiin rajoiltaan jättää avoimeksi tulevaan kaavoitukseen. Ja katualue taas on mukana ELY-keskuksen kautta neuvotteluiden pohjalla hyvin laajalla alueella, eli tällä kaavalla on katualueella siirtymässä valtiolta kaupungille. Korttelialueella taas isommat muutokset liittyvät korttelialueen eteläreunaan, jonka suunnittelussa on erityisesti pitänyt tuo rakennuksen edessä olevan pysäkin paikka suunnitella tarkasti. Siinä metrimäärissä ei ole siirtymät isoja, mutta sitäkin merkityksellisempiä, että saadaan kokonaisuus kadun ja rakennuksen pysäkin sekä kevyen liikenteen yhteyden kannalta toimivaksi kokonaisuudeksi. Luiska on otettu ohjeelliseksi tähän kaavaan ja rajoja Hatturinteen ja Harhattulan tien reunaan on myöskin viilattu. Seuraavaksi käyn ennen asemakaavakarttaan tarkemmin perehtymistä suunnittelua läpi suunnitelman avulla. Suunnitelma sijoittuu Harhattulan tien risteykseen ja se ulottuu aina Helsingin tien risteykseen asti. Alueelle on pääsy itä- ja länsireunalta ja se on läpi ajettavissa. Rakennuksia suunnitelmassa on kaksi kappaletta. Huoltoasemarakennus on merkittävin rakennus, joka koostuu asemarakennuksesta sekä laajasta katosalueesta, jonne jää niin pysäkin suoja-alue, että myöskin polttoainejakelu. Polttoainejakelu määrittää myös autopesulorakennuksen sijaintia, koska tankkiauto on yksi merkittävä osa huoltoaseman toimintaa, ja tankkiautolle täytyy saada varsin iso kääntöalue ja ajoväylä asetettua tontille. Pysäköintipaikkoja on ajateltu molemmille tonteille siten, että huoltoaseman tontilla olisi kaksi bussien parkkipaikkaa, 30 asiakasparkkipaikkaa ja liityntäpysäköintitontilla noin 300 parkkipaikkaa. Liityntäpysäköintitontin ratkaisuja on vielä erityyppisiä määrätten, kuinka paljon paikkoja tarvitaan rakentaa ja millaisia kustannuksilla. Nykyisessä pääratkaisussa näyttää tilanne tämänlaiselta, jossa rakennukseen tulisi sisäänvedetty luiska siten, että pohjoisen ei tarvitsisi mennä rakentamaan syvemmälle laaksoon. Pyöräpysäköinti on suunniteltu mahdollisimman lähelle pysäkkiä. Sen määrää ei ole määrätty asemakaavassa, mutta se on kaupungin omassa hallinnassa. Sen sijoittelu on myös mietitty, onko se osittain tai kokonaan tontilla vai katualueella. Siksi määrää ei ole tarkemmin määritelty.
Linja-autopysäkkejä on ajateltu alueelle rakennettavaksi jopa 4 kappaletta. Pääasiallinen pysäkki olisi huoltoaseman eteläpuolella, josta lähtevä liikenne Helsingin suuntaan toimisi. Palava liikenteelle rakennettaisiin toinen pysäkki alueen eteläpuolelle. Lisäksi Helsingin tien varteen rakennettaisiin 2 pysäkkiä palvelemaan Helsingin tien suuntaista linja-autoliikennettä. Kevyen liikenteen yhteyksiä olisi pohjoisessa 1 itälänsisuuntainen reitti. Lisäksi kadun varressa olisi toinen kevyen liikenteen reitti ja nykyisellä paikallaan oleva eteläpohjoissuuntainen reitti alikulkuinen säilyisi. Luiskat olisivat haastava paikka risteävässä kohdassa Horhattulan tien risteyksessä. Siihen on siksi ajateltu leikkausta tontin alaosaan siten, että risteävä liikenne näkyy. Etelään päin pysäkeille kulku toimisi suojatien yli. Pysäköinti olisi 2 tasossa. Tässä yksi ratkaisu, miten alataso toimisi. Eli sinne saataisiin mahtumaan noin 200 autopaikkaa tällä ratkaisulla. Huoltoaseman myös huoltoliikenne toimisi kellarikerroksen kautta. Pysäköintipaikkoja tämänhetkisen suunnitelman mukaan tulisi noin 320 kappaletta plus 30 asiakaspaikkaa. Jos manuaalinen pysäköinti toimisi vain LPY-tontilla, olisi paikkoja noin 60 kappaletta vähemmän. Seuraavaksi siirrytään asemakaavan pariin, joka on teknisempi piirustus. Siinä esitetään asemakaavan määräyksiä kartalla. Lisäksi on kirjallisia määräyksiä, jotka ohjaavat rakentamista. Laajemmassa kuvassa VL-alue on alueen rajaus pohjoisessa. Sillä kulkee johtokäytävä ja kevyen liikenteen yhteys. Katualue on rajattu siten, että Harhattolantien ja Porvoon puistokadun risteykseen muodostuu riittävästi tilaa liikenneympyrälle. Etelässä ala rajautuu Ylänäsin kiinteistörajaan ja Helsingin tien ja itäalueen osalta kaavarajaus toimii nykyisen liikennealueen sekä valtion omistaman alueen yhteissummana. Siihen on vielä lisätty pieni kaavoittamaton alue vanhan Helsingin tien risteyksessä. Kortteilialueella on pienempiä merkintöjä kulmassa. Horhattulan tien risteyksessä on mainospylonin merkintä ja myös maanalaisen pyöräpysäköinnin merkintä. Viiva ympyrä viiva merkinnällä osoitetaan johtokäytävän merkintää. PH-120 merkintä osoittaa pesuhallin rakennusalan kokoa. PJ-merkintä on polttoainejakelun merkintä. Katosalue on KT-merkinnällä merkitty. Se on tässä kuvassa näkyy keltaisella rajauksella. Punaisella rajauksella näkyy huoltoaseman varsinaisen rakennuksen rakennusalan merkintä, joka on 1200 kerrosneliömetriä. Katosalue ulottuu myös tontin ulkopuolelle ja siinä on U-merkinnällä ulokonmerkintä, eli tämä alue ulokkeena kuuluu tonttiin. Liityntäpysäköintitontilla on luiskamerkintä ohjeellisena pohjoispuolella, rakennusalan ulkopuolella ja sitten on koko rakennusalan läpi kulkeva maanalaisen pysäköinnin merkintä. Myös huoltoasematontin puolella on maanalaisen pysäköinnin merkintä. Ristiviivoitus osoittaa kevyen liikenteen tai yleisen jalankulun mahdollistavan merkinnän. Ja sitten on vielä tämä hammaslankamerkintä, joka osoittaa, että näiltä suunnilta ei tule tontille liittyä. Seuraavassa muutamia otteita tekstimerkinnöistä käydään läpi, eli asemakaavaan kuuluu määräyksiä myös tekstimuodossaan. Korttelialueelle on määrätty esimerkiksi rajoituksia erilaisille toiminnoille. Tässä on sallittu erityisesti, että päivittäistavarakauppaa saa olla korttelialueella, mutta sen
suurinta kokoa rajoittu 800 neliömetriin ja 75% rakennetusta kerrosalasta. Tällä pyritään siihen, että alueelle ei muodostu pelkkää päivittäistä tavarakaupan myymälää, vaan myös muuta toimintaa. Muita huomioita on yleisistä määräyksistä esimerkiksi se, että tämä rakentamisen ohjaus on toteutettu kaksijakoisesti. Osa ohjauksesta on tässä kaavassa olevia yleisiä määräyksiä, mutta toteutuksen tulee myös noudattaa asemakaavaselostuksen toteutusohjeita tai olla niitä laadukkaampi. Tällä pyritään siihen, että jos poiketaan nykyisistä suunnitelmista, joita asemakaavaselostuksen toteutusohjeet ohjaavat, niin sen täytyy poiketa siitä laadukkaampaan suuntaan. Rakennusmateriaalina täytyy käyttää osin puuta, alueen valaisusta ja mainoslaitteista on määrätty, muun muassa pyloni ei saa olla yli 8 metriä korkea. Sähköautojen latauspaikoista on myös määrätty, ei mitenkään älyttömän tiukasti, mutta jokaiselle tontille tulee rakentaa vähintään 2 latauspaikkaa. Lisäksi paikatusalueiden ja tukimuurin ulkonäköä ja laatutasoa on määrätty, hulevesistä on määrätty ja myös tontti on ja määräys löytyy kaavasta. Seuraavassa muutama visualisointikuva tai havainnekuva, miltä alue voisi näyttää tulevaisuudessa. Tässä on ote, miltä liityntäpysäköinnin pääpysäkki näyttäisi huoltoasemarakennuksen edessä. Sitten on kuva siitä, miten Horhattuanlaakson tukimuuri näkyisi mahdollisesti ja myös ote tuosta haastavasta kohdasta kevyen liikenteen risteyksestä Horhattulan tien ja läntisen Mannerheimin tien tulevan puistokadun risteyksessä. Siihen on siis ajateltu tuollaista aukkoa, mistä näkisi, miten risteävä liikenne kulkee. Asemakaavaprosessissa tavoiteaikataulu olisi siten, että asemakaava saataisiin jo kesällä lainvoimaiseksi. Sen mahdollistaisi, jos toukokuussa asemakaava ehtii hyväksymiskäsittelyyn. Jos asemakaava saa lainvoimaisuuden, voisi toteutus lähteä jo johtosiirtojen osalta liikkeelle tänä vuonna ja varsinainen toteutus sen edellytykset saataisiin ensi vuodelle. Kustannusarvioita on myös tehty osana suunnittelutyötä. Yhteensä kustannukset olisivat noin kaupungilta 2,3 miljoonaa näiden arvioiden mukaan. Jos tähän lasketaan vielä lisäksi riskivara, niin varovainen arvio on 10,8 miljoonaa. Riskivaraa voidaan käyttää näin haastavissa rakennushankkeissa. Ja 30% on ihan suuri riskivara, mutta sitä voidaan käyttää. Lisäksi tiealueen ottaminen kaupungille kaduksi ja liityntäpysäköinnin huolto tuo ylläpitokustannuksia kaupungille. Asemakaavaehdotus on nähtävillä 8.4.–8.5.2020. Poikkeusolojen vuoksi asemakaavakartta ja selostus on nähtävillä pääsääntöisesti vain Porvoon verkkosivujen kautta. Asemakaavan materiaali voidaan myös lähettää postitse ja selostaa puhelimessa. Suunnittelulaista on myös tehty lyhyt esittelevä video, jonka voi löytää verkkosivujen kautta. Asemakaavasta voi jättää kirjallisia muistutuksia 8.5. asti, ja ne tulee osoittaa joko postitse kompassiin tai sähköpostitse kirjaamon kautta. Otsikkoon tulee kirjoittaa liityntäpysäköintiä APC. Ainoista pyynnöt tai muut kysymykset puhelimitse tulee tehdä kompassin kautta. Puhelinnumero on 020-692-250. Aineistot verkkosivulta löytyy osoitteesta www.porvoo.fi kautta 541 kautta liityntä pysäköinti viiva ja viiva APC. Kiitos mielenkiinnosta. Minulle voi lähettää kysymyksiä mieluiten sähköpostiin johannes.korpiakko@porvoo.fi.